Kiitoksia ja hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Ihan hyviä esityksiä kokonaiskuvan hahmottamisesta Markukselta ja myöskin edellä oleva kommenttipuheenvuoro niin kuin siitä jopa filosofista pohdintaa siitä, missä tilanteessa ollaan. Mulla on aika lailla toisenlainen näkökulma. Mulla on hyvin ruohonjuuritason näkökulma. Joku voisi jopa kutsua sitä asiakasnäkökulmaksi. Meillä Hyvinkäällä siis se lähtötilanne on, että meillä on 46 700 asukasta ja meillä on 2700 henkilöä palkkalistoilla, joista sotea on noin 1000, eli ne 1000 sitten siirtyisi sinne maakunnan palvelukseen. Ja lähtökohtanahan meillä on ollut se, että sosiaali- ja terveystoimi on integroitu, eli samassa organisaatiossa toiminut jo pitkään. Me ollaan listattu tuossa niitä asioita, jotka ihan käytännön tasolla nousee esiin tässä yhdyspinta-ajattelussa. On tietysti hyvä, että termi rajapinta on muuttunut termiksi yhdyspinta, niin se ehkä kuvaa kuitenkin sitä tavoitetta, mikä kaikilla toimijoilla sitten pitää olla. Tämä erityisesti koskee sivistystoimen ja soten tiivistä yhteistoimintaa lasten ja nuorten palveluissa. Tuli näissä edellisissä puheenvuoroissa esille, kuinka siellä ihmiselämän alkupäässä on tietenkin tärkeintä, että asiat saadaan raiteilleen. Kuntien kaupunkien toiminta tietysti valitettavasti joutuu keskittyä aika paljon siihen yhteen viidesosaan. Ja tässä tuli hyvin Juha Metson puheenvuorossa esille se, että kuitenkin se perustoiminta sen muun joukon kanssa niin on tietenkin erittäin tärkeää, jotta se näiden niin sanottujen vaikeiden tapausten määrä pysyy mahdollisimman pienenä. Eli ollaan jonkunasteisissa korjaavissa toimenpiteissä. Meillä on tällä hetkellä näitä yhteistyöryhmiä, joissa on päivähoidon, koulun, oppilashuollon, kouluterveyden, sosiaalityön, maahanmuuton, viranomaisten, esimerkiksi paikallispoliisin, seurakunnan ja sitten kolmannen sektorin edustajia. Ja siinä näissä on se etu, että silloin yleensä tunnetaan ne asiakkaat ja asiakkaat tuntee työntekijät. Ja nyt sitten jatkossa on tietysti se haaste, että jos kouluterveys, sosiaalityö siirtyy maakuntaan, mikä on tämän maahanmuuttoasioiden kohtalo. Ja sitten vielä tämä, että kun on nämä kasvupalvelut, niin jos siihen tulee tämä kuntayhtymä, yksi organisaatio lisää. Harvoin me pitkään julkisella puolella työskennelleenä tiedämme, että uuden organisaation mukaan tuominen, niin kuin harvoin se sujuvoittaa asioiden hoitoa. Tietoturva, salassapitoasiat on erittäin tärkeitä. Ne on noussut nyt tässä esille ja miten niiden asioiden, kun mietitään sitä asiakaskohtaamista, miten ne asiat saadaan juohevasti hoidettua, kun organisaatiot lisääntyy. Nämä on tietysti niitä käytännön kysymyksiä, jotka tulee heti vastaan, mutta kun aikataulut on nopeita, niin näihin pitäisi löytyä ratkaisut. Nuorisotyöstä oli tässä puhetta ja meillä on sellainen kuin ohjaamotyyppinen toiminta. En sitä nyt ehdi käymään tässä läpi, mutta joka tapauksessa siellä pyritään matalan kynnyksen palvelulla eri viranomaiset. Siellä on valtion, kuntien ihmisiä töissä ja tavoittamaan ne nuoret, mutta sitten kysymys on sen tavoittamisen jälkeen, että miten se ketju saadaan siitä eteenpäin ja siinä on kyllä haastetta nyt tässä uudessakin mallissa. Vanhusten palveluiden osalta meillähän on ollut sellainen käytäntö, että sosiaali- ja terveystoimi on pitänyt yhteyttä sitten näihin meidän vapaaehtoisjärjestöihin, jotka tuli täällä hyvin esille. On erilaista viriketoimintaa, on mielenterveys-, päihdekuntoutusyhdistyksiä, seuroja. Ja miten nyt sitten, kun kaupungin sote lähtee ja meillä ei tavallaan tule resursseja sinne lisää, niin miten tässä 1,6 miljoonan maakunnassa nämä yhteydet toimii. Tässä taisi tulla Helsingin kaupungin puheenvuorossa just tämä esille, että tämä ei ole ihan vähäinen juttu, että se siirtymä saadaan sitten fiksusti hoidettua. Sitten sote-sektorin ulkopuolella Markus esitteli sen kalvosetin, missä näkyy ne muut toimijat, niin muutama nosto sieltä vielä. Meillä nyt ympäristöterveys ja rakennusvalvonta on ollut samassa organisaatiossa ja kun on kysymys luvista, tarkastuksista, tämän tyyppiset, jotka ihan suoraan liittyy terveyteen, niin siinä on pystytty yhteistoiminnassa olemaan siinä asiakasrajapinnassa. Mä en ihan jaksa uskoa, että tässä isossa organisaatiossa tämä on ihan helppoa ja se eriytyminen on aika todennäköistä jatkosta.
MAL-asiat, eli tämä yhdyskuntarakenteen vaikuttavuus pitkällä tähtäimellä hyvinvointiin, terveyteen, niin tässä on nyt sitten tietysti yhteistoiminta maakuntakaavoituksen kanssa ja kuntakaavoituksen kesken. Aika paljon on siitä kiinni, miten tuo MRL:n kehitys myöskin jatkossa etenee ja miten siellä sitten saadaan se yhteistoiminta pelaamaan. Meillä on hyvät kokemukset Helsingin seudulla MAL-sopimuksista. Todennäköisesti tulee uusi sopijakumppani eli maakunta tähän tilanteeseen mukaan ja yleensä asiat helpottuu, kun sopijakumppanit lisääntyy. Joka tapauksessa tärkeä asia ihan siellä käytännön ruohonjuuritasolla. Valmius, turvallisuusasiat, onko paikallinen johtokeskus enää kaupungin johdossa, onko se järkevää siellä pitää, kun sosiaali- ja terveystoimi, pelastuslaitos on sieltä pois. Onko jatkossa vetovastuu maakunnalle ja kunta sitten osallistuu sinne. Nämä on sellaisia asioita, jotka on mietittävä. Tämä kaikki saattaa johtaa siihen, että me tarvittaisiin itse asiassa ihan uusia ammatteja, koska nyt monesti tämä yhteistyö myöskin prakaa tavallaan tähän professioiden välisiin ristiriitoihin, että meidän pitää varmaan ihan koulutusjärjestelmätkin sitten katsoa uusiksi, jotta ei tule sitä monen luukun periaatetta, joka on niin kuin todettu moneen kertaan haitalliseksi, vaan yksi ihminen pystyisi perustasolla hoitamaan aika ison sektorin siitä, missä silloin kun apua tarvitaan. Me kaikki tiedetään sitä, että integraatio ei synny sillä, että pannaan hallinnot yhteen tai pannaan johto yhteen, vaan se integraatio on ainoastaan toimii sillä, että siellä käytännön tasolla ihmiset pystyy yhteistyöhön. Ja sen takia me tässä Keski-Uudellamaalla on nähty, että jos ja kun tämä siirtymä tulee, tämmöinen aluemalliajattelu olisi hyvä, jolloin Uudenmaan maakunta sisäisesti jakaantuisi pienempiin toiminnallisiin alueisiin, jossa olisi helpompi lähteä rakentamaan sitä käytännön tason yhteistyötä sote-asioissa ja näissä muissakin. Kiitos.